Ja kaikki. Sä käskit. Tästä. No en mä nyt ihan keskeltä voi mennä. Katsotaan, pääsis mä mihinkään. Tää on kyllä niin kova, että se luiskahtaa tuolta yläpuolelta pois. Se oli ihan perseestä. Eihän semmosilla voi mitään. Tästä tulee vähän polvelle esteitä tästä möykystä. Ai niin kun en mä muista, että mulla on toi video. No sä voit sit pätkästä vähän. Kautsi. Mennään vähän tänne naamalle kaikki. Tossa on varmaan vähän. Väärin meni taas. Huomasinkin. Kohta.
mä vähän just... Ei saa oikein... Jalat tossa. Tossa ei saa nyt.